No niin, se on morjens kaikille ja tervetuloa katselemaan tätä Fallout 4:n 9. episodia. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä piekseen noita raidereita tuosta. Että jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Tiedätte varmaan, jos katsoitte viime episodin. Niin. Täällä on vähän yllättävän pimeätä täällä näin, niin ei meinaa nähdä mitään, mutta eiköhän me nyt selvitä kuitenkin, kuulosti tätä ääniä. Sieltä kuuluu ainakin pauketta. Täällä oli näköjään guuli vastassa jo heti. Varmasti on lisääkin. Ääni ainakin kuuluu. Siinä oli yksi. Katsotaan mitä nää tarjoaa meille. Jälki kuuluu niinku jostain semmonen. Onks täällä ulkopuolella? Dogmeat, hei. Etihän meidän vihollisia. Katsotaan mitä kaifari. Mistä? Siitä! Noin. Vieläkö? Sieltä tulee lisää. Dogmeatti se vaan uuskii pihalla ja jättää meitä tänne oma onnemme nojaa. Okei. Kymppimille roundeja oli sillä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Jees. Ja hei, nyt katsojille meikäläinen haluaa sanoa, että jättäkää ihmeessä kommenttia. Meikäläinen on huomannut, että aika moni käy tykkää videoista ja suht moni kattookin niitä, mutta yksikään ihminen ei yleensä jätä kommenttia. Se on meikäläisestä aika surullinen juttu. Koska olisi mukava höpötellä ja niin poispäin, vastailla kommentteihin ja kuulla erilaisia mielipiteitä ja ohjeita ja muuta. Että jos teillä on jotain ideoita, esim. Mitä pelejä haluatte nähdä tällä kanavalla ja niin poispäin. Olen avoin ehdotuksille. Sen kun laitatte rohkeasti vaan kommenttia tulee ja katsellaan siitä sitten. Mut joo, lähdetäänhän nyt taas jatkamaan tätä matkaa, niin ehkä jopa tässä episodissa päässään sinne tehtäväpaikalle asti. Hei, tuolla oli tollanen. Ai niin, meillä oli tää sniperi, mistä ei ollut mihinkään. Lataillaan tää käsiveivattava pyssy. Noi. Tässä on niinku ainakin potkuu tässä asseessa, niinku jos ei muuta, et niinku, jos miettii näitä ihan peruspyssyjä, niin kyllähän tää nyt ne hakkaa ihan mennetulle. Siellä on, sillä on näköjään power armori tolla hepulla. Onkohan meillä mitään, meillä ei tai olla mitään vahvempaa pyssyä kuin tää. Mitä, onks tää nyt näin heikko tapaus? Pari panosta ja se oli siinä. No huh, sanon minä. Time's up. Missä sä oot? Vatsia taas hyödyksi. Aha, sieltä tulee kuuleja. Noho, se meni ohi. Veivatapa uudestaan. Nee, tää on näköjään niinku enemmänkin täällä. Vittuna on nopeita nää. Otetaan pistooli käyttöön. Ei vaihan nyt se ase, voi god damn it. Hei! Haluatko ottaa sen aseen esiin? Kiitos. Tällä oli tupakkaa tällä guulilla. Tuolla on näköjään raideri jäbä. Noi. Olikohan tästä haulikosta nyt mihinkään? Katsotaan mitä jännää meille löytyy täältä. Vai löytyykö mitään? Tuo kuollut vai ei? Mitä? Missä se nyt tappelee? Täällä.
No niin. Ei. No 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 no. No niin. Onks täällä vielä lisää näitä kuuleja vai? Miksi täällä vieläkin kuuluu tällainen musiikki? Onks tuo elossa? Ei näköjään. Noin, saatiin level upiakin hienosti tässä vaiheessa. Silloin oli entisajan massia siellä. Onks täällä meille mitään? Eipä oikeestaan. Joo, no eipä täällä oikeastaan mitään hyödyllistä ollut, mitä me tarvittais. Siis, miksi tuu valittaa oikeesti tosta quicksavesta? Onks kenelläkään mitään ideoita tohon? Hei oikeesti, nyt jos sitten muuta jaksaa jättää kommentti, niin edes tosta asiasta, minkä takia tuu valittaa tosta? Johtuuko tuo siitä, että meikäläisellä on niinku toinen save, tota, missä on käyttänyt quicksavea, ja tää on niinku eri hahmolla, vai mistä toi niinku johtuu? Toi ärsyttää, koska toi on niinku koko ajan tossa näytöllä. Ja siitä ei niinku tunnu pääsevän eroa, ei millään. Ideoita otetaan vastaan. Jasso. Vatsi. Noin, ikkaasti. Katsotaanhan mitä täällä löytyy. Tää jäi vibaamaan tohon. Okei. Dogmeatti on niin valppaana jo siellä. Ui! Tällähän on niinku Power Armorin osia. Tota, nyt on meinaa semmonen homma, että Dogmeatti tulee nyt. Ui, täällä oli Fatmani. Hei, tuppa tänne. Ei sinne alas siis. Oota vähän, oota siinä. No niin, hyvä. Vaihdellaan vähän tavaraa tästä. Joo, katsotaan, missä meillä on täällä. Tuolla tommoset voidaan heittää ja nämä voidaan heittää. Tuosta. Tukseita voidaan heittää. Tuokin voidaan heittää. Itse asiassa me voitais heittää aika paljonkin tavaraa. Lähinnä meikäläinen on nyt armoreit kerännyt sen takia, että saa pikkasen muokkailtua niitä, valitaan niistä parhaimmat osat ja muokataan niitä, puetaan päälle ja sit loput tota heitetään varaosiksi. Katsotaan missä Fatman on, siis tää painaa ihan sikana, 30. Jeesus. Otetaan pistooli esille, siis tää pistooli on vaan niinku niin luottoase, että tota siitä ei pääse mihinkään. Oliko tässä vielä jotain? Ei. Jees. Me ei olla vieläkään päästy sinne tehtäväpaikalle. Nyt lähdetään tota ihan kohta suoraan menee sinne. Katsotaan, onko tässä mitään tota fiksua. Mitä täältä löytyy? Hyvä, tarkkaan tulla niinku pikkuhiljaa tota päivä tässä pelissä, niin tota, se helpottaa meitä vähän, kun nähdään paremmin. Mikäs tää nyt toi oli? Alkaas meillä olla virta lopuus tästä. Power Armorista. Tota, meikäläinen teki siinä aikaisemmassa saveissa. Vittu. Lataa nyt se. Mitä? Noi. Niin, tein siinä aikaisemmin saveissa tosissaan silleen, että tota aloitin käyttää Power Armoria vasta sitten, kun oli näitä Fusion Corea joku niinku 10 kappaletta tai jotain. Et koska en tiedä sit niinku, en oo itse ikinä päästänyt loppuun asti menneet tota, että mitä tälle tapahtuu, et jääks tää niinku, siis pysähtyykö tää laite kokonaan vai mikä siinä on, mut
Toivotaan ettei, koska meillä alkaa olla aika lopussa ja olla long way from home, niin sanotusti. Joo, tullaan tää kaupunki tsiikaamaan myöhemmin sitten, mutta yritetään nyt päästä sinne tehtäväpaikalle. Seivataanhan tähän väliin. Ai niin joo, me saatiin level upia. Meikälän ehti unohtaa jo sen. Hyvä, että muistutitte. Tota, me ollaan levelillä 6. Mitä me mahdollisesti voitaisiin tarvita täältä? Tää karisma on aika tota hyvä taito olla. Totta. No, totta. Mehän voitais ottaa vaikka tällainen näin, niin me kestetään damagea vähän paremmin. Se olisi varmaan ihan kätevä. Mitäs täältä löytyy? Okei. Ettei tää vaan olisi just se meidän tehtäväpaikka, mihin me piti tullakin. Onkohan tää nyt vaan niinku... Okei. Hei, koiruliini. Dogmeatti taas ihan pihan puolelle. Vetää save tähän väliin tota... Itsekö meillä ei ole mitään silenced weaponia vielä? Olis meillä mitään tota granaatteja tai mitään, katsotaanhan. Me ootas on. Fragmentation grenade. Tällainen linkastaa tonne peltipurkin viereen. Noin. Oliks siellä porukkaa vielä? Otetaan tämmönen hiiviskelytaktiikka. Ne, ketkä on kattonut tota meikäläisen entistä kanavaa, niin tietää tän hiiviskelytaktiikan, miten tää yleensä päätyy aina. Eiköhän se päädy nyt ihan samalla tavalla. Tuolta tulos joku heppu. This is bullshit. Noi. Oliko sieltä vielä tulos joku? Kenties. Jees. Mistä ampuu? Hei. Siellä. Ui, perkele. Noin. Se siitä hiiviskelytaktiikasta nyt. Katotaan, saas me tää auki. Pikkasen tonne päin. Noinikkaasti. Tää on siis meikäläisen mielestä varmaan paras tota tiirikointihomma mistään pelistä. Katotaan, Lonnie's Terminaali. Lexingtoni. Mitä kerrotaan siitä? Asunto. Jees. Kyllä. Tarvitaan uusi turretti. Drinking party. Jaretti. Okei, tää oli varmaan joku niinku, missä oli oikeesti jotain asiaa. Siis tuo viimonen. Vai oliko se partihomma? Joo, ei tässä nyt vissiin mitään ollut, eikä lähdetä jatkaa matkaa. Kerätään nuo mukaan tosta molotovi. Tuo. Chimesseja. Nää on niinku olevina ansoja, mut kyllähän nää nyt huomaa niinku jo pitkältä, että tota... Tossa on niinku tollasii.
roikkuu tommosia peltipurukkeja niinku keskellä kulkuväylää, niin ei noihin nyt voi törmätä edes vahingossa. Jees, otetaan save taas tähän väliin. Nyt aletaan olla varmaan oikeassa paikassa jo ainakin. Meikäläisestä tuntuu siltä. Missä tuolla? Hei. Tässä oli taas tällainen. Noin. Sweet. Sweet, sweet. Mikä järki tässä nyt oli? Tää oli niinku auki, mutta tuo oli lukossa. En tiedä. No niin, täällä on näköjään kaikki nyt lukittuna, mutta ei se mitään. Kerääntyy vähän meille ainakin skillsä ja siitä, kun availlaan näitä. Nice. Tai niinku lähinnä noita XP:tä, koska tässä pelissähän ei saa niistä skillsejä toisin kuin esimerkiksi Skyrimissä. Skyrimissä saa. Mistä nämä kovikset huutelee nyt tuolta? Tiri, tiri, tiri. Nyt tehdään silleen, että otetaan täältä molotovi, koska niitä meillä on sen verran paljon. Tuolla! Mitä? Olis tää nyt jotain niinku kaasua tai jotain? Vieläks siellä on hengissä? Porukat on. Noin. Onks täällä joku täällä huoneessa? No tää on ihan eri paikkaa, pistetäänhän siitä vielä ovi kiinni. Otetaan, että nää räjäyttää itsensä tänne näin, niin täällä ei vissi oo ketään. Ei ainakaan näy. Täällä on kyllä nyt kaikki ihan sekaisin, että toivottavasti täällä ei ollut mitään tärkeää pikkuesinettä pöydällä, mistä olisi ollut meille hyötyä, koska sitähän nyt ei enää täällä ole. Oot tietenkään. No sign of him now. Jees, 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 jees. No sign of him. Kyllä. Yksi asia, mikä meikään harmittaa tässä pelissä, niin on se, että tässä ei ole niitä kill moveja. Samalla niinku oli tai tuli Skyrimiin ja oli muutakin. Se olisi kiva niinku hiipiä jonkun taakse vaan taittaa niskat esimerkiksi. Tuosta hiiviskelystä olisi enemmän iloa silloin, kun siinä saisi tavallaan niinku jonkun sit teilattua vaikka niinku yhden liskun siitä. Mutta tässä nyt ei sellaista hyötyä oo. Mistä täällä on turretti? Tuolla. Noin. Se olisi niinku siinä. Katotaanhan tuolla ei enää mitään. Tupakka-aski. Mitä coolant-käppi. Katotaanhan mitä saadaan coolant-käppistä. Ihan huvikseen. Alumiinia. Kyllä, ehdottomasti. Sitten me kerätään kaikki ne. Tässä on muutama niinku semmonen perusasia, mitä kannattaa kerätä aina tässä pelissä mukaan. Ihan vaan tälleen vinkiksi. Yksi niistä on adhesive, tai niinku eli duct tapeit ja muut, mistä saa liimaa. Sitä tarvii melkein jokaiseen asiaan, mitä rakennetaan tässä pelissä. Sitten on alumiini ja... Oho, tuo oli ihan vahinko. Alumiini ja sitten ihan nämä perusmetallit. Mut niitä metalleja saa kerätä, niitä saa niin paljon joka paikasta, että niinku niitä ei tarvi oikeastaan etsiä. Mut niinku tässä on just tämmösiä tiettyjä, niinku se liima esimerkiksi, mitkä jossain vaiheessa ihan varmasti loppuu jokaiselta kesken ja sit niitä saa etsiä niinku ympäriinsä. Ympäriinsä jos haluu jotain rakentaa. Mut joo. Katotaanhan. Löytyyks täältä mitään?
No ei, otetaan ainakin. Cool, mistäs me tää saatiin tää avain? Jääks meikäläiseltä jotain huomaamatta? Yes. Siis tää on niinku kans jännä. Et niinku me tullaan lukittu huoneeseen, minkä saa vaan avaimella auki. Ja sit me joudutaan sille tiirikoimaan täältä jotain auki. Joo. Mihis? Ai niin, meillä ei oo sitä koiraa mukaan. Voi perkele. Ja meillä on nyt inventori viha täynnä. Katotaan, mitä me heitetään menemään. Jotain, mitä meillä on paljon. Niinku esimerkiksi näitä. Voi japu ottaa ihan huoletta niinku 4 pois. Noin. Käy nuo nyt riitä niinku aluksi. Katsotaan terminaali. Löytyykö sieltä mitään? Karavaani. Database network. Saadaankohan me onlineen sitä? Ei nähtävästi. Mut joo, hei, nyt on semmonen rauhallinen kohta tässä vaiheessa, niin lyö tässä vaiheessa tää episodi purkkiin ja jatketaan ensi episodissa meininkin eteenpäin. Kiitoksia kaikille, ketkä on tähän mennessä jaksanut tilata tän meikäläisen uuden kanavan, koska se vanha kanava meni nyt vähän vituiksi, mut ei sit sen enempää, niin muistakaa jättää kommenttia. Jees. Palataan ensi videossa. Se on morjens.